Moikka moikka ja tervetuloa Easy Finnish-kanavalle. Ja tämä video on Slowly Spoken Finnish. Hei, tällä videolla haluan puhua hieman kielihäpeästä. Kielihäpeä. Outo termi, mutta tavallaan hävetä sitä omaa osaamistaan. Tavallaan mikä on häpeä, häpeän tunne. Et sinä osaa, sinulla on ajatus siitä, että sinä olet jotenkin huono, sinä et ole täydellinen. Ja se alkaa hävettää. En mä osaa. Minä itse taistelen tätä vastaan. Ja olen nytten alkanut tehdä ranskan kielen opetusvideoita. Ja olen työelämässä alkanut opettaa englannin kieltä. En voisi tehdä näitä asioita, jos en osaisi kontrolloida tunteita, ajatuksia, koska vieraan kielen puhuminen voi aiheuttaa stressiä, ahdistusta, voi tulla paineita siitä, mutta entäs vieraan kielen opettaminen? Se ei ole mikään helppo asia ja voi olla tunne, että en minä osaa, en minä tiedä kaikkea. Mutta siihen on muutama keino. Esimerkiksi jos minä opetan ranskaa tai jos minä opetan englantia, niin minä ajattelen, että minä olen opettajana auttamassa ihmisiä, jotka haluavat oppia englantia, haluavat oppia ranskaa. Minä ajattelen, että se ihmisryhmä, se on kohderyhmä. Minä tarjoan heille jotain. Ja minun ei tarvitse olla täydellinen. Minun ei tarvitse osata täydellisesti ranskaa, täydellisesti englantia, että minä voisin opettaa näitä kieliä. Esimerkiksi sinä voit opettaa ilman, että sinä olet täydellinen. Ilman, että sinulla on kaikkea maailman tietoa kielistä tai siitä kielestä. Ihminen on tavallaan eläinolento, joka kehittyy. Me kehitytään koko ajan. Jos me annetaan häpeän tunteen vallata meidät tai tunteen, että minä en osaa jotain, niin me ei kehitytä ollenkaan, vaan me jäädään ja me ehkä ei löydetä sitä omaa potentiaalia täältä sisältä, koska meitä hävettää, koska me ollaan jotenkin peloissaan, ahdistuneita. Mutta jos ymmärtää sen, että okei, kun minä en osaa jotain ja jos minä teen virheitä, itse asiassa ne opettavat minua. Virheet. Minä opin virheistä, minä opin pienistä ongelmakohdista, jos on jossain jotain ongelmakohtia. Pitää ymmärtää se, että voi sanoa esimerkiksi, että hei, minä etsin sinulle vastauksen. Jos joku kysyy, että hei, mikä tämä on? Sitten, että en mä tiedä sitä. Niin sit voi ajatella, että okei, minä etsin vastauksen, minä autan sinua. Mä voin katsoa tietokoneelta, kännykästä. Okei, mä katson, mikä se vastaus voisi olla.
Monestihan me olemme tilanteessa, esimerkiksi jos ajatellaan, että me ollaan lapsia, me ollaan nuoria, me ollaan aikuisia, me tehdään jotain ja se voi olla jotain tyhmää, ei mitään hyvää, mutta se voi olla esimerkiksi lapsena jotain, me tehdään jotain hölmöä, tyhmää ja sitten se on vähän niin kuin, vitsi, nyt hävettää. Ja se voi aiheuttaa sen, että ei me tehdä enää jotain. Me mennään esimerkiksi koulussa luokan eteen puhumaan jostain, pitämään presentaation esimerkiksi. Ja sitten joku nauraa, tai tunnemme, että mä tein virheen. Mä en osannut tota asiaa. Mutta sen ylipääsemiseksi on juuri ajateltava, että ei ole täydellinen, aina voi kehittyä, aina voi etsiä lisää tietoa ja ymmärtää, että me ihmiset teemme virheitä, mutta me voimme oppia virheistä ja joskus meidän tekemisiä saa kritisoida, totta kai. Joku voi sanoa, että hei, et sinä osaa, et sinä tiedä mistään mitään. Miksi sanot noin? Niin sitten me voimme olla sillä, että okei. Minä kehityn ihmisenä, minä etsin tietoa, minä haluan oppia lisää. Koska aina jossain on joku ihminen, joka tietää enemmän, osaa paremmin, mutta se ei saa estää sinua tai minua olemasta minä. Minä olen. Minun ei tarvitse olla kukaan muu. Minun ei tarvitse olla tuo ihminen tai tämä ihminen tässä. Ei, minun tarvitsee olla vain minä. Mutta me voidaan oppia. Minä voin oppia muilta ihmisiltä paljon. Mutta semmoinen häpeän tunne voi olla vähän niin kuin, että en mä tiennyt sitä. Voi olla semmoinen tunne meillä, kun me opetetaan tai me opitaan kieltä tai me puhutaan kieltä, vierasta kieltä. Niin meillä voi olla sellainen olotila, että vitsi. Mutta minun mielestä meidän kielten opiskelijoiden ja opettajien, niin meidän maailmassa on todella paljon tällaista tunnetta. Tällaista niin kuin, paljon erilaisia ajatuksia siitä, että miten minä saan jonkun asian opetettua muille ja miten minä itse sen olen oppinut ja ymmärtänyt. Ja on paljon erilaisia asioita, mitä me käymme läpi kielten opiskelijoina ja opettajina. Mutta tähän loppuun haluan sanoa, että mahani murisee. Maha murisee. Mutta muista, sinun ei tarvitse olla täydellinen opettaaksesi kieltä tai puhuessasi kieltä tai opiskellessa kieltä. Ei tarvitse olla täydellinen. Ja aina voi kehittyä. Esimerkiksi se, että jos sinä opiskelet tai opetat, niin ensimmäinen vuosi voi olla, se on täällä jossain. Sitten toinen vuosi, kun sinä teet töitä ja teet sama asiaa, mistä sinä tykkäät, niin sitten sä voit jo kehittyä. Ja sitten sinä huomaat, että että kun olen tehnyt paljon töitä, joka päivä jotain, niin huomaan kehittyneeni. Aluksi en oikein tiennyt mitään, mutta nyt jo tiedän paljon. Joo, mutta kiitos katsomisesta ja luota itseesi. Ja häpeä on tunne, jota voi käsitellä ja jota voi ymmärtää ja se ei saa olla este sinun kehittymiselle ja sinun olemiselle ihmisenä. Okei. Moi moi!